No niin, nyt mennään hakemaan nilkkiä. Eilen olin Karmassa. Joo, ja olin siellä ja hauskaa oli ja muistan kaiken. Hivi. Vähän on krapulaa, mutta ei paljon. Siellä on onni. Ja nilkki. Nilkki tulee. Upottaa paljon. Tarha. Ui. Ui. Katsotaan, saanko mä tuon tuolta. Tule. Tule. Ei sitä voi syödä, kun se on kurassa. Tule. Tuu, mennään talliin. Uraa paljon. Lämmintä taitaa olla 4 astetta. Automittari ottaa 4 astetta. Lämmintä ei ole puita. Ei kun tiedä. Puita kyllä on paljon. Ei oo pilviä. Juhu. Tai no siellä oli taas. Ja. Niin, kyllä on. Eilen oli, kun tulin Karmasta 4, niin oli asteen lämmintä. Ja oli aika kylmä, mutta mulla oli toppatakki päällä, niin ei tullut kylmä sitten ollenkaan. Ja tuli vähän, mutta ei paljon. Autossa tuli kylmä, oli toppatakki ja meitä oli monta autossa. Tultiin talliin, täällä on lämmin. Kepa ja onnea. Niin, täällä. Toi on Onnin omistajien koppi. Kamala tuollainen punainen. Ja Maijun koppi. Silleen. Älä mene sinne. Mennään omaan karsinaan. Omaan koppiin. Tule, et se osaa asua siellä. Noin. Tulee nilkki. Odota. Odota. Anni. Hei, kun oman koppi. Menen. Sinne meni. Nilkillä oli likit. Peikkilikitti tuolla roikkumassa, mutta se on syönyt sen pois. Se oli banaanimakuinen ja nilkki tykkäsi sitä. Ihme. On omistajat toi tyrniherkkuja. Tuollaisia. Ui. Mutta en oo uskaltanut testata, että syökö moni niitä, mä vähän epäilen. Tämän kuukauden mies. Tää oli joku, en muista, pian vihreä. Ensi kuun mies on kamala. Joulukuun mies on aika siedettävä. Sieltä löytyy kaikki miehet. Ensi vuonna pitää ostaa uusi mieskalenteri, koska se on minun ja Maijun päivänpiristys. Sitten mä löydettiin uutta suklaata. Tällaista. Ostin tätä Lidlistä 2 levyä, maksoi 2 €. Se on hyvä, siellä on sellaisia raksuja. Kaappi on yhtä kamala kuin aina ennenkin. Ilkillä on uusi villaloimi, sellainen Hortsen, tollanen tumman sininen. Siinä on tollanen kantti. Sinne on mahavöitä. Se maksoi 15 vai 10. Nilkin hulavanne. Koska nilkistä tulee nyt hula-hulaponi. Ostin sille naksutin, koulutin naksuttimenkin. Ja. Mä nyt oon ajanut sitä vähän tällä. Ja sit mä sain Maijulta tällaiset kultaisen väriset tai sit messinkisen väriset. Näitä pitäisi testata. Oho. Ja mitäs muuta? Tää on Onnin kaappi. On Kiefferin satula oikein. Tää on siistiä. Majun kaappi.
paukku söi, kun sillä oli se jalka meni. Evankaappi. Oho. Katri on siivonnut tän. Täällä on kaikki järjestyksessä. Jopa on nyt ollut vähän parempi vissiin, mutta ei ihan siitä hyvää tuu. Täällä on vähän siivottu. Tuonne tuli tuo yksi kaappi lisää. Ja tässä muuta ostin saadettakin ja sadehousut, tällaiset heijastavat. Maksoi 12 € yhteensä. Onko mistä? En tiedä mitä noi on omistajat toinen. Nytkin on syönyt taas piimää. Toi on 3. purkki nyt. Mä hajotin ton. Mä istuin vahingossa siihen päälle, kun poni kiilas mut siihen ja niin. Nilkki. Mennään Kaisalle. Ei ku Kaisa-video. Kaisa-video. Mitä tuntuu? Sano Nilkki Kaisalle terveisiä. Ei se halua sanoa terveisiä. Niin tylsä. Nilkki. Se jalat olisi pitänyt pestä. Ehkä mä pesen ne tän jälkeen. Ei nyt soi. Romin pitäisi olla perjantaina Porissa, mutta mä jätäisin sieltä pois. Mä menen kattoo Alex Gunnas ja Ilonaa. Sipa ja Make lähtee Itävaltaan. Nilkki on Jyväskylässä. Tästä tulee lähtö ja Seinäjoelta tästä tulee lähtö. Siellä on Nilkki ruokaa. Se syö sitä pari desiä päivässä. Älä Nilkki takkua. Mitäs muuta? No. Niin, mä ostin heijastinsuojat toiset, kun kävin Akrissa. Tällaiset samanlaiset heijastinsuojat, mutta nämä on keltaiset. Nämä on ollut paljon paremmat. Nämä ei ole yhtään repsottanut nämä muovit. Nämä nyt tuossa on noin tällaiset. Eikä tässä ole noita hortse-tekstejä heijastimia. Ja Nilkki sai matolääkkeen, se otti sen tosi nätisti. Söi. Tykkäs. Mutta tulee aika pitkä video. Joten tästä kestää ikuisuus, kun mä lataan tän johonkin. Joten hei hei!